Moikka, olen Mudassar Hussain ja hain maahanmuuttajataustaisen journalistien koulutukseen. Olen tosi kiinnostunut, koska uskon sananvapauteen, tahdon jakaa oma mielipiteeni ja esittää ne tehokkaasti. Vapaa-ajallani opiskelen digitaalista markkinointia, valokuvausta ja luen paljon uutisia. Seuraan aktiivisesti ajankohtaisia uutisia eri lähteistä, kuten BBC, Al Jazeera, Ulle. Tekisin jutun Dubai Exposta 2020. Se on tapahtuma, jossa eri maat uudistavat ajatuksensa kehitäkseen tulevaisuutta. Mun mielestä se on täydellinen mahdollisuus Suomelle mainostaa Suomen koulutusta, ulkomailla laajentaa bisnestä ja jakaa kulttuuria. Ulkomaalaisten opiskelijoiden määrä on laskenut maksullisen koulutuksen takia, mutta mainostamalla koulutuksemme tasoa Dubai Expossa voimme saada lisää opiskelijoita tulevaisuudessa. Maahanmuuttajana ja pakistanilaisena voin erilaisesta näkökulmasta parantaa Suomen ja Dubain yhteistyötä. Esimerkiksi maailmankylässä voimme esittää Dubain kulttuuria suomalaisille. Kiitoksia.